Nyt alkaa X-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. X-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Eero Ketola Salosta. Et ole talosta, vaan oot Salosta. Joo, yleensä tervetuloa. Meillä on talonmiehiä täällä. Sä oot jo vähän vanhempi herrasmies. Minäs vuonna te olette syntynyt? 51. Oho. Mulla oli traktorikaveri Naaralla Taitolle terveisiä. Hän on 51 syntynyt. Pitkä matka oot sieltä elämää sitten tullut ja saanut kiertää vähän maailmaakin. Ilman lottovoittoa riittää, että on Jeesus seurannut. Kyllä, joo. Mutta kerro jotain sieltä nuoruudesta, lapsuudesta. No tosiaan nuoruus meni siellä Perniössä, Varsinais-Suomessa. Ja isä oli koko elämänsä VR:llä, eli valtion rautateiden töissä. Eli koko se varhaislapsuus oli vaan VR. Kaikki kaverit oli rautatieläisten lapsia, ystävät, vanhempien ystävät. Että se oli aika paljon sitä junaa. Juna meni meidän asunnon vierestä. Että se oli semmoinen niin kuin tosi mielenkiintoinen miljöö. Ja erikoinenkin miljöö tavallaan elää sitä, niin kuin, tavallaan nähdä, mitä isä tekee ja toimii siinä. Ja junia, silloin oli vielä viimeiset höyryveturitkin, tuli siihen, että aika hienoa oli se elämä. Oliko Ukko-Pekka? Ukko-Pekkakin oli joskus, joo. Mutta aika harvoin, joo. Siinä saatiin se savu siihen pihaan. Joo, vesihöyry. Joo, sehän savutti kovasti talvella ja sitten pyörät kiersi kauan ennen kuin pääsi pakkasella liikkeelle, kun oli raskas kuorma. Ja savu tuli ja välillä metsää paloi, kun kipinät lensi piipusta. Ja joo. Kiva, se ei nyt kiva seurata, mutta mielenkiintoista katsoa. Silloin elämä oli varmaan vähemmän hektistä silloin kuin nykyään. Joo, silloin. Joo, oli. Mehän siinä, jos tai äiti usein leiposi sunnuntaina sämpylöitä, niin mä muistan, eräänäkin sunnuntaina oveen kolkutettiin, niin konduktööri tuli, junan konduktööri sinne, oli pysäyttänyt juna Turusta Helsinkiin menevän junan, eli rantarata meni siinä, niin sanoi, että teidän lammas on taas raiteilla. Ja isä sanoi, että juo nyt kuppi teetä ja syö vähän sämpylää. Niin konduktööri oli siinä, juna puuskutti ja odotti siellä ratapihalla. Nykyään ei onnistu. Ei, ja sitten mentiin vetämään lammas pois kiskoilta. Nykyisin, jos on lammas kiskoilta, niin se on menoa sitten. Mutta silloin, niin kuin sä mainitsit, silloin oli aika niin kuin rauhallista elämää, tasapainoista elämää. Ja itse asiassa sotahan loppui 45, ettei ollut kauhean pitkä aika sodankaan loppuun. Ja kaikenlaisia ihmisiä vaelsi, kun asuttiin siinä valtion rautateiden asunnossa. Aina tuli kaikenlaisia maankiertäjä, kerjä, erikoisia persooneja liikkui silloin. Mä tunnen yhden VR-kuljettaja, veturikuljettaja, Jani Kupari Jyväskylässä, terveisiä. Niin mä olin hänen kyydissä kerran, vaikka ei saisi ketään ottaa, niin mentiin Jyväskylästä Kuopio vai mihin, niin sen tunnelin läpi, Pönttövuoren tunnelin, mikä se oli, niin eikun Pieksämäellä, niin se sanoo, että kun hirvi tulee, että on muutamia tullut hänen uran aikana, niin ne vaan sillä, kun 140 vauhtia, niin ne vaan tupsahtaa, että ei siinä voi mitään tehdä. Että se on aina hirvi sitten mennyttä kalua. Mehän mentiin sitten, kun tuotiin Taalintieltä kalkkikiveä, niin vietiin, sanottiin kiskokalle, että se oli niin kuin iso tulitikkurasio pystyssä. Semmoinen ihan poikittainen, niin vietiin kalkkikiveä ja pikkupoikana heitti kalkkikivillä lehmiä laitumella, että vähän ilkeitä hommiakin välillä. Mutta lapset oli lapsia. Ja, että ihan niin kuin meni todella niin kuin se lapsuus niin kuin nyt jälkeenpäin, niin todella hyvä, että ei mitään suurempaa tapahtunut. Joskus oli tietysti semmoista poikien välistä juttua. Vieläkin muistan sen, kun oli kova pakkanen ja toiset isommat pojat sanoivat, että yritäs laittaa nyt kieli tuohon vaunun siihen puskuriin, se teräspuskuri. Mä teit sen. Ja mä tein sen, niin se kerta kaikkiaan jäi pakkanen. Ja menit vetää irti. Se, joo, ja se oli odottaa vielä tuska. Niin mä melkein heti yritin ja se jäi kiinni siihen pakkaset, se oli kauhea kokemus. Vieläkin kylmät väreet menee, tosi kylmät väreet, kun kieli jää kiinni puskuriin. Sehän rautaan jää kiinni. Mä tein saman homman jääkiekkomaaliin kerran Lapinjärvellä, niin en toista kertaa kyllä laita. Joo. Sitten tietysti kun kasvoi siinä, niin siihen sisko meni
sinne yhteiskouluun ja mä menin sitten kansalaiskouluun ja sitä kautta ajaudun Saloon ja valmistuin niin kuin puusepäksi siinä. Siinä sitten kun vartuin ja itse asiassa mä olin jo puuseppään, sitten pääsin heti puusepääksi. Tai itse asiassa siellä oli monta tehdasta silloin. Salora oli kukoistusaikaa. Kaikilla melkein oli Saloran televisio. Ja sitten kun valmistuttiin, niin oli kolme eri liikettä, joka teki näitä. Silloin tehtiin puisia näitä laatikkoja. Niin oli kova, että minne pääsee. Niin mä olin vähän ilmeisesti huono puuseppä. Niin se johtaja sanoi, että sä menet sinne toiselle, se nimi on Lilja Virta, ja parhaat puusepäät menee tuonne Ilmari Virtaselle. Ja se oli kaksi samanlaista ruostunutta harmaa sinistä transettia siellä ammattikoulussa. Ja mä vahingossa menin väärään transettiin. Ja meninkin sinne toiseen, mihin mä en ollut saanut mennä, mihin meni vain parhaat. Ja sitten me katsottiin, ja sitten työjohtaja sanoi, katsoi meitä, että laittakaa tuon paperille nimi. Kaikki pääsette tänne. Silloin oli aina päässyt töihin. Pääsit ykköspaikkaan. Joo, ja pääsin niin kuin eräässä mielessä väärään paikkaan. Ei, tätä vaan vahingon tahallaan mennyt. Ei, kyllä mä menin vahingossa. No, nyt se vaan tulee. Ja sitten sinä aikana mä menin, pääsin siis sinne, ja alkoi silloin jo tekemään niitä, sanottiin maskiksi, eli sitä etulevyä, missä on ne ohjauspaneelit. Se on 1,8 millistä viilua, että siinä ei saanut paljon painaa liikaa. Niin sitten jo sinä aikana menin armeijaan. Oli loppuaika Hiittisten Öörössä. Se oli hieno aika olla siellä armeijassa. Mä tykkäsin hirveästi. No. Mikä sun sotilasarvo on? Ei ole mikään upseeri. Merivalvontamies. Okay. Eli mä tein merivalvontaa. Meillä oli tietty porukka siellä. Se oli hieno aika. Se oli hevosiakin vielä. Ei ollut älymiinoja siihen aikaan. Ja venäläiset meni hitaasti siellä. Nyt voit paljastaa sen verran aikaa. Niillähän oli aina legendaarisia juttuja edellisellä ikäpolvella. Mutta se oli dramaattista mennä sinne Öörönkin, kun mentiin. Se oli ensimmäinen arkipäivä tammikuussa ja meri oli juuri jäätynyt. Se oli ihan peilikirkas. Alkumatkin mentiin merivartioston veneellä, joka meni tuon päälle tuon jään ja sitten puski aina jään alas. Se teki väylää. Sitten mentiin Ruusalan nimisen paikkaan Hiittisen ja siitä käveltiin sinne vartiolinnakkeeseen. Täyspakkaus päällä, kivääri päässä. Ja aina kun tuli, mentiin 10 askelmaa taaksepäin, taas vähän eteenpäin, taas taaksepäin. Ja onneksi hevonen tuli sieltä, saatiin airo noista ohjaksista kiinni ja päästiin sinne turvallisesti. Ja sitten oli heti Öörön kaste. Ensin otettiin puukolla ne puvun ja poljetit pois ja sitten ison Öörön kaste. Okei. Okay. No niin. Joo, mutta se oli hieno aika. Oletko sä käynyt aikuisten kasteella? No, jälkeen. Uskovien kasteella. No niin. Siellä, se oli hieno aika. Sitten mä tulin sieltä takaisin sinne puusepävirmaan. Ja sitten siinä tein normaalisti rutiinityötä ja mitä nyt nuoret sitten teki. Sä vihasit kaikkia. Viinaa siellä joka perjantai oli. Kerättiin rahaa ja yksi aina sai viinapullon lahjaksi sitten sieltä puusepäät, karskeja puusepäjä. Itse asiassa jossain vaiheessa mä aloin niin kuin suorastaan vihaamaan sitä työpaikkaa. Aina kauhean kovaa, kiire, valtava koneinen ääni ja sitten nenästä ja korvista ja suusta tuli pöly ulos, kun hios niitä palisanteri. Tees näin. Onko kaikki sormet tälleen? Oh. Joo. Yleensä puusepältä puuttuu sormi. Joo, sinähän sanoi, että tällä kun tekee, niin on niin kuin puusepätilaa viitettä. Mulla on kaikki vielä sormet ja vähän kuuloakin ja näköä, mutta joka puolelta tuli pölyä. Ja sitten ne muut puusepät aina, tai ei aina, mutta silloin tällöin teki aina kiusaa, niin kuin nyt kaikkea työmaalla tapahtuu, työmaalla kiusaamista. Kerrankin mä menin istumaan kahvitunnilla ja lähdin, niin oli semmoinen jotenkin outo olo ja kevyt olo. Sitten mä huomasin, että mulla oli haalarit jäänyt siihen penkille. Pojat oli laittanut 2 komponenttia liimaa siihen, enkä mä huomannutkaan. Istuin ja lähdin. Mä lähdin, mutta haalarit jäi. Ja se meni niin kuin elämä, siis todella niin kuin työhön kotiin. Ja sitten niin kuin huomasin sen, että miksi mä astuin väärään transettiin. Että silloin niin kuin Jumala johdatti. Ja mun elämässä on usein niin, että mä en voi sanoa, että nyt Jumala johdattaa, nyt tuli jotakin ihmeellistä, mutta jälkeenpäin havahtuu, että kaikki on ollut Jumalan johdatusta. En mä rukoilu, enkä tiennyt, mitä Jumala johdattaa, mutta jälkeenpäin. Työkaveri alkoi lukemaan ihan pientä kirjaa, Erkki nimeltään, niin mä kysyin, että mitä sä luet oikein?
Niin hän sanoi, että mä luen Uutta testamenttia, viime lauantaina kävin Helsingissä ja tulin uskoon. Ja nyt Jeesus asuu mun sydämessä. Ja se oli elämän ensimmäinen kerta, kun mä kuulin, että Jeesus voi asua ihmisten sydämessä. En mä voi, miten ihmisen sydämessä voi asua Jeesus, en mä käsittänyt. Niin hän sanoi, että ota kotona, jos sulla on Uusi testamentti, niin lue sitä. Ja mulla oli vanha rippikoulun sinikantinen Uusi testamentti, jossa oli pappi kirjoittanut Kolossaiskirja 1. luvusta. Hänessä meillä on lunastus syntien anteeksi saaminen. Niin mä luin sitä Uutta testamenttia, selaisin näin. Aina mä menin takaisin etusivulle, siihen käsinkirjoitettuun tekstiin. Hänessä meillä on lunastus syntien anteeksi saaminen. Ja sitten mä tein sitä työtä, jatkoin työtäni, niin se oli kesäkuun alku, 1974. Niin yhtäkkiä kun mä tein sitä työtä ja koneet pauhas, niin mä tajusin, että mähän uskon Jeesukseen. Työantaja maksoi vielä mulle palkaa, että mä uskon siinä työaikana. Sitten mä menin kahvituntia, avasin ne kaksoisovet sinne metsän reunaan. Linnut lauloi, aurinko paistoi, kaikki oli niin kaunista. Sitten mä käännyin katsomaan sinne takaisin tehdassaliin, niin sekin oli muuttunut. Ne ilkeät ihmiset, ne oli tosi mukavia ihmisiä. Se pöly, ei se mua rasittanut, se oli hienoa. Olla täällä ihmisten kanssa ja tehdä työtä, nämä on ihania ihmisiä. Ja mikään muu ei ollut muuttunut, kun mun sydän oli muuttunut. Ja sitten mä jatkoin sitä työtä tietysti. Sydän muuttui, mutta työ jatkui. Niin. Ja Salora televisiolaatikkoja tehtiin. No, oli Erkki muista iloinen. Oh, joo, Erkki kanssa tietenkin sitten puhuttiin siinä. Ja työaikana. Niin, no välillä työaikanakin. Muistatko vielä paljon, kun oli tuntipalkka siellä tehtaalla? Mä en muista, mutta se oli kyllä pieni. Niin, ei montaa tonnia kuussa tullut. Ei mun mielestä ne alle 1000, no kun 1000 markkaa. Kuussa joo, muistaakseni 1000 markkaa. No ne siihen aikaan oli iso raha, mutta ei se paljon kuukauden työstä ole. Ei se 1000, ne ei ollut, joo. Niin, sitten mä nuorten kanssa menin sitten T-tupaan. Meillä oli taas Salossa T-tupa. Ja todella hyvä, että kadun nuorten kanssa tehtiin työtä. Ja me laskettiin, että 10 vuoden aikana lähes 100 nuorta tuli uskoon. Eli toiset jakoi lentolehtisiä kadulla, toiset puhui ja toiset rukoili. No. Ja siihen aikaan Salossa, mikä ei nyt ole, siihen aikaan oli Salossa niin, kaikista maaseutupitäjistä nuoret tuli perjantai-illaksi ja yöksi Saloon. Että kaikki kadut oli Tulvilan pääkadut, näitä nuoria. Nyt ei ole paljon ketään. Se on kulttuuri niin kuin muuttunut nuorilla. Niitä me pyydettiin sinne. Sinne tuli tosi joskus, muistan meni takaikkunasta, naapurissa oli, tai vastapäätä Esso, kun siellä oli puhelinta, niin soitin poliiseja apua, kun tuli joskus tosi vaikeita tilanteita, nuoria, niin kuin tosi vaikeita tilanteita tuli. Ja yksikin mies oli ampunut tyttöystävänsä haulikolla, eikä tiedetty, niin hänkin tuli sinne riehumaan. Pyssynsä, oli pyssy piilossa hänellä. Ja tämmöisiä niin kuin radikaalisia tapahtuja. Mutta se oli hienoa nähdä, kuinka niin kuin näitä nuoriakin muuttui tosi niin kuin todella paljon. Ja sitä tietä mä niin kuin löysin sitten myöhemmin niin kuin helluntai-seurakunnan, että mä en ole tullut missä kirkossa tai seurakunnan tilaisuudessa uskovaa tosiaan sillä työpaikalla pölyn keskellä ja liian keskellä. Eli sä kilahdit. Joo. Mä en edes tiennyt, mitä se tarkoittaa, niin kuin sanotaan, uudesti syntyminen, uskoon tulo. Mä vaan tulin. Se oli Jumalan suveneeriteko. Niin. Joo, myöhemmin vasta niin kuin alkanut miettiä. Niin kuin mä sanoinkin, että usein ihmiselämässä on myöhemmin vasta tajua, että näin on tapahtunut. Ja sitten sitä kautta, kun mä sitten aktiivisesti olin mukana, niin sitten erässä vaiheessa niin kuin palkattiin siihen seurakunnan nuorisotyön tekijäksi. Tai itse asiassa meitä palkattiin samassa tilaisuudessa kaksi, minut ja Mikko Hursti. Mikko Hursti oli tullut Helsingistä siihen Salon aluesairaalaan siviilipalvelukseen. Ja hän jäi sitten Saloon ja meidät kummatkin palkattiin samana aikana. Ja me oltiin silloin nuoria ja me oltiin innokkaita. Me kierrettiin kaikki kouluun. Kitara oli Mikolla. Kitara, mukaan. Joo, ja valkoinen. Onko Veikolle mitään sukua? Poika. Niin. Joo, ja Mikolla Pellavainen paksu tukka ja kitara soitti. Ja minne vaan Mikko teki vaikutus. Mikä sen nimi? Jumalan tähdet oli se bändi. Joo, Helsingissä. Joo. Me mentiin kaikkialle. Kaikki koulut käytiin paitsi autokoulu ja emäntäkoulu. No niin. Kaikki käytiin läpi. Emäntäkoulu olisitte halunnut mennä, mutta sinne ei päästy. Ette päästy. Molemmat sinkut oli sinne vinkumaan. Joo, niin oltiin. Joo, kyllä joo. Tai itse asiassa mä olin mennyt jo siinä vaiheessa. Mikko meni myöhemmin naimisiin. Joo.
Ja 1982 lähdettiin, mä lähdin ens pois Salosta ja sitten lähti Mikko myöhemmin. Ja Mikkohan sitten lähti lähetystyöhön Espanjaan. Joo. Ja sitten mäkin innostuin siitä lähetystyöstä, kun mä olin aina rakastanut niin kuin ihmisiä. Niitä puuseppiäkin mä aloin rakastamaan. Ja sitä kautta niin kuin lähdin, niin kuin halusin lähteä lähetystyöhön, mutta en mä silloinkaan kokenut mitään erikoista tai ihmeellistä. En osannut englantia, yritin niin kuin sitä väkisin, puoliväkisin oppia ja tietysti pakko oli oppia uittaa juppua systeemiä. Että jos ei opi, niin sitten ei mitään ole. Niin sitä kautta niin kuin lähdin sitten lähetystyöhön, tai koko perhe lähdettiin, vaimo ja 3 poikaa. Tosiaan ensin mentiin Papua Uudelle Kinealle ja se oli todella mielenkiintoista aikaa tehdä siellä työtä. Asuttiin semmoisessa Pulolla-nimisessä paikkakunnassa, vähän niin kuin sisämaassa. Ja oliko se ihan tämmöinen viidakko? Siinä oli viidakkoa ympärillä, mutta se alue, missä me asuttiin, niin se oli todella vanhaa tämmöistä niin kuin kullanhuuhtojen perustamaa aluetta, missä silloin oli australialaisten iso vaneritehdas. Et se oli Eero Flynn, jos muistat, semmoinen kuuluisa näyttelijä. Hänkin oli kultaa etsimässä siellä. Ja että se ei ollut ihan niin kuin se miljö ei ollut. Viidakko oli, mutta ei siinä lähellä ollut viidakkoa. Et me asuttiin tämmöisessä niin kuin löyhässä kyläyhteisössä, missä oli raamattukoulu ja seurakunnan rakennukset, mitkä oli jo edeltä ennen olleet tehneet siinä, että siinä tehtiin työtä ja sitten seurakunta oli aika iso siinä. Ja sitten tietysti siellä piti oppia sitten kielen. Me sitten opittiin se melanesian pitching, mikä oli tosi hyvä ja lyhyt ja ytimekäs kieli oppia. Mutta sekin piti vaan opetella se kieli, että se oli mielenkiintoista. Ja olihan siellä niin kuin tosi paljon heimosotia oli ja maantien rosvoja oli todella paljon siinä tieyhteydessä. Mutta meillä niin kuin ei tapahtunut koskaan semmoista niin kuin mitään erikoista. Kun mä tulin sataman tai kaupungista sieltä rannikolta, niin mä aina otin ihmisiä matkalla kyytiin. Sitten kun mä jätin ne siinä, niin ihmiset oli kauhuissaan, että tiedätkö ketä sä otit kyytiin, että on pahimmat rosvot, mitä täällä voi olla. En mä niitä, mä vaan hymyilin, oli ystävällinen ja mä huomasin, että jos ihmisillä on ystävällinen, hymyilee, rakastaa heitä, niin ne vastaa samalla tavalla ystävällisyydellä ja rakkaudella, mutta jos aina epäillä jotakin, että toi on sitä ja sitä, niin ei sitä ainakaan lähetystyössä voi olla. Että pitää niin kuin todella niin kuin rakastaa ihmistä ja ne heti vaistoo, onko joku teeskentelijä tai joku vai onko se todellinen. Että meillä meni todella niin kuin hyvin no, siellä. Eikö kaikki ihmiset ole periaatteessa aika paljon samalla? On, niin. Muuten ihan totta. Sen mä olen huomasin. Mitä sä puhuit sitten 3 viikon sääntöjä 3 kuukauden sääntöjä? Niin, mä en tiedä, onko se minun keksimäni vai kenen keksimä sääntö. Se on, että jos ihminen menee ulkomaille ja on 3 viikkoa, hän tietää kaiken siitä maasta. Jos hän on 3 vuotta, niin hän sanoo, että mä en tiedä tästä maasta mitään. Niin. Että todella oppii, niin se vie aikaa. Lähes iäisyyden. Mutta olihan se tietysti, niin kuin sanoit, viidakko oli aina mielenkiintoinen ja siellä on paljon ulkosaaria. Mulla niin kuin yksi dramaattinen hetki oli siinä, kun oli tosi iso tulivuoren purkaus Rabaul-nimisessä kaupungissa. Tai itse asiassa oli kaupungin lähellä ihan se tulivuori, joka tuhosi sen koko kaupunki, niin oli dramaattista, kun mä olin vuosi aikaisemmin siellä puhumassa pienissä seurakunnissa. Ja sitten kun mä menin uudelleen sinne, niin se paikalliset ihmiset näytti, että kuule, sä olit vuosi sitten tässä puhumassa. Nyt se kirkko on tuolla 11 metriä tuhan alla. Siellä niin paljon tuhkaa. Huh. Että tuommoisia niinku mielenkiintoisia asioita siellä tapahtuu. Ja olihan siellä siis vaaroja, mutta kun tiedätkö, kun on julistiksä, että jos et käänny, niin tulee tulikivet. Joo, niin on. Onko se joku viimeiset sanat siellä? Että jos Sodoma ja Gomorra. Mä en sitä muistin, mä niin varmaan julistit, niin kato tuomion sille kaupungille. Joo, löit vielä kengät ohjaa ja pölyt tuli siihen, 11 metriä pölyä tuli. Joo. Miten sun lapset, hei? Vaimo ja 3 poikaa, niin sanoit, isi, oletko sä tullut hulluksi, kun tänne pitää lähteä tänne Afrikkaan vaan Kineaan? Poikiankin kiinnosti se. Älä. Niin, joo, kyllä ne oli kiinnostunut. Ne oli muualla koulussa, kun siinä ei ollut koulua pojille. Ne oli
yhdessä maailman suurimmassa lähetysasemassa koulussa, Wycliffe ja raamattukääntäjien koulussa, missä he näki, tämä oli samanikäisiä kaikista melkein maailman maista, ja heillä oli todella hyvä kokemus se, ja hienoa olla siellä. Onko sun pojat uskossa kaikki? Kyllä ne, joo, paljon. Onko kukaan lähtenyt lähetystä? Ei kukaan lähtenyt lähetystä. Oliko Burkina Fasosta ketään siellä koulussa? Ei, mutta mun hyvä raamattukulukaveri oli kyllä kielenkäytäjänä Burkina Faso, mutta Burkina Fasolaisia ei siellä ollut, mutta lähes siis kaikkialta sieltä on. Ja sittenhän me tultiin pois sieltä, yksi oli tietenkin poikien koulukin ja kouluopiskelu, että me lähdettiin sitten Albaniaan ja nuorin poika. Taas uusi kieli. Joo, mä en sitä koskaan oppinut hyvin, vaimo oppisi paremmin, että aika paljon niin kuin englannilla oltiin ja sitten... Mutta hyvin me pärjättiin siellä. Toki tuommoista small talkia ja tuommoista oppii. Mutta Albania oli kokonaan, voi sanoa, että vihreästä viidakosta betoon, harmaaseen betoniviidakkoon. Että kaikki oli siellä, me asuttiin vielä. Oliko Ceausescu silloin elossa vielä? Ei, se oli, ei, hän oli romani. Hoxha hän oli romani. Albania oli Erwin Hoxha. Romania oli toi Ceausescu. Oli vielä, mutta silloin hän elossa, mutta ei me oltu siellä. Hoxha oli kuollut vuonna 90, Hoxhan kuoli aikaisemmin, mutta 90-92, niin hän se muuttui, se koko yhteiskuntajärjestelmä. Että siinä se, tai se muutosvaihe oli siinä meneillään, ja se oli, meillä oli siis siellä meillä oli tosi niin kuin vaikeatakin. Esimerkiksi keväällä 97, sehän oli kaos siellä maassa. Kaikki meidät evakuoitiin silloin pois sieltä, kun edellisen vuoden lopulla nämä suuret pyramidirahastot kaatui. Ja ihmiset oli, just oli annettu takaisin omaisuus, mitä Hoxhan aikana on otettu. Ihmiset myi sen ja laittoi kaikki rahansa näihin. Myi lehmänsä, lampansa. Sitten kaikki pyramidirahastot loppui. Ja sitten alkoi kova. Mä olin katsomassa silmin nämä armeijan vaan ovet, niin... Sieltä miltä tuli, Klasnikovia tuli ja panssaritorjunta, kaikki aseita, miinoja, kaikki ihmiset hamstras kotiin, mitä ikinä voi löytää. Ja koko ajan aina ammuttiin. Ja oli niin kuin kovaa se homma. Ja okay. me päästiin pois sieltä evakuoitumaan, niin että millä mä pääsen pois täältä, millä mä vien perheeni tai vaimoni ja poikani. Ja sitten meillä oli, sanottiin Timoteus-oppilas, Marko Pensonen oli myöskin meidän kanssa, niin... Hain sitten pösöni, vanhan pösön siitä, että millä mä pääsen pois täältä. Kun joka puolella ammuttiin ja oli semmoisia nuoria, jotka vartioi niin kuin niitä tietä, niin oli ortodoksikirkon hautaissaatto ja pieni rako tuli siihen. Niin mä ajoin autolla siihen hautaissaattoon ja oli hyvin vakavan näköinen, oli keskellä hautaissaattoetta. Ja pääsin pois kaupungista. Sitten hautaissaattoja meni vasemmalle ja mä jäin siihen tavallaan tököttämään keskellä. Sitten vaan lähdin siitä ja pääsin pääkaupunkin Tiranaan. Eli me asuttiin Fierissä Etelä-Albaniassa silloin. Ja sitten me oltiin pois ja alle vuodessa me mentiin sitten niin sitkeitä oltiin niin uudelleen. Mentiin sinne maahan. Ex-criminals. Aina luotan mä vaan, ei voimani lopu milloinkaan. Kun Herran rakkauteen luotan mä vaan, ei laului sammukaan. Kun Herran käteen aina luotan mä vaan, niin silloin on tieni valoisaan. Kun Herran rakkauteen luotan mä vaan, en eksy milloinkaan. Luota sä vaan Herran käteen, luota sä vaan. Kaupunkiin on siellä riemun loppu.
painaa huoletkaan, kun Herran rakkauteen luotan mä vaan. Aina luotan mä vaan, on riittävä hänen armonsa. Ei nuku, hän ei torku, vaan varjelee, hän kantaa suojelee. Criminals, isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Vieraanamme Eero Ketola. Ja nyt pitää kysyä näin jääkiekkofanina, että mä en tiedä mitä sulle jääkiekko merkkaa, mutta mä oon niin tohimoinen tapparan mies, niin onko veli-Pekka Ketola mitään sukua sulla? Ei ole kyllä. Valitettavasti. Meillä ei oikein jääkiekko, tai on siis meillä jäähalli Salossa, mutta en ole kauhean. No luulisin, että Tepsissä pyydät. Mennäänkö sinne? No Ali on taas se Raamatun. Mennään sinne harmaaseen maahan, missä oli bunkkereita. Ai niin, hoksa. Joo, siis bunkkerien määrää ei oikein tietä. Varmaan kysymys on sadoista tuhansista. Ja kun katsottiin kerrostalon asunnon ikkunasta, niin kaukaa. Se on aivan niin kuin semmoinen sieniviljelmä, koska ne oli puolipyöreitä bunkkereita, niin kuin sieni olisi valtava määrä niitä bunkkereita, ja eri kokoisia oli hirveästi. Että se Hotsa, siis hän pelkäsi kaikkea, että hyökätä hänen kimppunsa, ja koskaan ei kukaan, tai koskaan niitä ei tarvittu, niitä bunkkereita, siihen tarkoitukseen, mihin tehtiin. Onhan niissä nyt kanaloita, ja yhdessä isossa bunkkerissa on ravintolakin, että uusiokäyttöä kyllä on. Mutta aina kun sieltä koti, tai joka puolella kun mentiin, niin niitä oli, ja nythän niitä revitään kaivinkoneella irti ja tehdään työtä. Ja usein niitä käytettiin, niin kuin silloin kun oli se, mä käytän sitä nimestä aseellinen kansalaistottelemattomuus, milloin ne ihmiset ampuu, ja sehän oli, meilläkin kuoli Fierissä joitakin ihmisiä, 3000 ihmistäkin ampuu suoraan ylös, niin jossain vaiheessa se luoti tulee alas, ja muutamia kuoli siihen. Kaikki, mikä menee ylös, tulee myös alas. Kiinalainen sanonta. Joo, taitaa olla, joo. Niin, mä hidastin, kun oli yksi tai se bunkkeri oli siinä lähellä, ja vähän se oli, kun oli satanut, se oli vähän se tie niin kuin antanut periksi, niin hiljensi. Vangel-niminen mies, mikä oli tavallaan meidän talomies, oli mun vieressä, niin oli semmoinen vanha golfi oli siinä, ja sivuovi tai etuovi niin kuin oli auki osittain, niin mä sanoin, että mitähän tuossa tapahtui. Ja sitten mä vasta huomasin, kun ne ampui suoraan siitä tie yli, ja siellä oli semmoinen nuori mies, ja farkkutakki hänellä oli, ja näin kun veri alkoi tulemaan, kun ammuttiin siinä rynnäkkökiväärillä.
ja silloin oli aika niin kuin pelottava paikka. Ja, mutta ei, siinä sitten vaan kaasupohja äkkiä pois paikalta. Et sinne ei kannata jäädä neuvottelemaan, että kuka oli väärässä, mitä tehtiin. Että ne voi sanoa, että sä oot tehnytkin tämän homman. Ja sama oli muuten Kinealakaan, siellä ei saanut jäädä neuvottelemaan. Siellä oli yksi pahimpia asioita, kun ajoi sian kuoliaksi. Niin. Kun on niin arvokkaita. Kun vaimokin otetaan, niin pitää olla paljon omaisuutta ja aina sika. No. Ja jos on valtava paksu niskanen nainen, se on tosi kallis. Nykyisin ne auta sikaakaan, pitää ostaa melkein uuden Toyota Land Cruiserin, että saa hyvän vaimon. Niin se... Sitten vaan lähdettiin pois paikalta. Että siis, ja jälkeenpäin näkee, että olipa niin kuin jännittävä paikka, mutta ei sitä niin kuin koko ajan mieti, että hei nyt mitä tapahtuu, milloin tapahtuu. Mm. Sitä niin kuin Suomessa, sä elät sitä päivä kerralla, että sä voi elää monta päivää etukäteen ja olla, että päivä kerrallaan. Siinä menee hyvin ja aina on hyvä ajatella tätä päivää eikä huomista tai mitä on nyt tapahtunut. Mm. Että sellaista se usein on, että ei lähetystä, en mä ole luopunut mistään muusta kuin säännöllisestä työajasta ja haalareista. Ei tämä mikään niin kuin marttyyri, että lähtee johonkin työhön. Tämä on niin kuin hienoa, että saa tehdä Jumalan valtakunnan työtä, mutta tämä on meidän velvollisuus jokaisen. Palvella Jumalaa, rakastaa lähimmäistä, olla ystävällisiä. Ei se ole niin vaikeaa olla ystävällinen. Sulla oli joku raamatun paikka. Niin mulla on aina tämä Filippiläiskirjeen kohta ihan nuoresta uskovaisesta asti. Niin kuin jotenkin aina niin kuin puhuttelee täältä Filippiläiskirjeestä. Varmasti luottaen siihen, että hän, joka on alkanut teissä hyvän työn, on sen täyttävä Kristuksen Jeesuksen päivään saakka. Mm. Eli meissä on Jumala aloittanut hyvän työn. Ja se työ ei ole kenessäkään valmis. Eränä päivänä se on valmis. Ja se on niin kuin mennään rakennustyömaalle, niin siellä on laudanpätkiä, kypäriä maassa, vasaroita. Ihmisiä töissä. Kukaan ei voi siitä lausuntoa tehdä, että millainen tämä rakennus, kun täällä on laudanpätkiä ja nauloja ja mikä tämä oikein on. Se ei ole valmis. Ja samaan ihmisessäkin me olemme kaikki keskeneräisiä. Ja keskeneräisyyteen kuuluu laudanpätkiä ja vääriä nauloja ja kaikkia tapahtuu meidän elämässä. Mutta hän hoitaa tätä työtä. Ei meidän tarvitse stressaantua, ottaa paineita. Varmasti luottaen, että hän, joka on alkanut, on sen täyttävä. Eli ei me osata itse tehdä tätä työtä. Hän tekee tätä työtä. Mun mielestä se on tosi niin kuin, semmoista rentouttavaakin ja stressivapaa vyöhyke tämä, että Jeesus, tee sinä työtä minussa. Mä olen heikko, vajavainen ihminen, että teet työtä. Ja yleensä Jumala kutsuukin meitä heikkoja, vajavaisia. Hänellä on ehkä paljon suuria miehiä, mutta hän tarvitseekin pieniä ihmisiä. Jos ovi on vähänkin raollaan, me voimme mennä sisään. Mm. Hän valitsee sen, joka ei mitään ole tässä maailmassa. Niinhän se sanoo. Se on hyvä Jumalan sana sanoo. Tämä on varmaan vankilaankin. Haluatko laittaa terveisiä? Kyllä, terveisiä ihan kaikille. Tämä on todella, ja Jumala sielläkin, niin kuin täälläkin, tekee työssä teitsä ja teidän sydämessä ja elämässä. Ja se on hieno olla tämmöisessä niin kuin jonkinlaisessa niin kuin kehityskulussa mukana ja nähdä, että näin se vaan Jumala tekee työtään, eikä katso ihmiseen ja hänen epäonnistumisensa ja virheellisyytensä. Että virheellisyys on oikeastaan hyvä asia. Jostain löydettiin virheellinen ulkomailla tehty muumimuki. Sen arvo oli yli 100 kertaa enemmän kuin normaali muumimuki. Se oli virheellinen. Luulisi, että virheellinen heitetään roskiksi, eikä sillä ole mitään arvoa. Jumalan silmissä mitä enemmän ihminen on virheellinen, sitä enemmän se on Jeesukselle rakas. Niin. Jeesus valitsi vain virheellisiä meitä. Yksi oli terroristi. Simon Kiivailla, Selot, terroristi. Okay. Sitten, niin. Terroristi. Tiedoksi ne vankiloihin, niin. Se on terroristi aina elämässä Jeesukselle. Simon Kiivailla, terroristi. Herra ottaa sut väkevää käyttöä, kun pääsit siiviin. Jeesus valitsi se hänet. Niinhän se yksi englanninkielinen raamattukin on kirjakappale, mistä puuttuu sitä, onko se nyt kuudes käsky vai mistä siitä puuttuu se sana älä. Siitä on tullut kirjakappale. Ai jaa, niin joo, mä sitä, joo, niin, joo. Joo, virheellisyys on hyväkin asia, joo. Ja niinhän me jokainen ihminen. Kyllä.
Niin kuin jokuhan sanoi, että etsii seurakuntaakin, missä on vain niin kuin semmoista, että olisi täydellinen seurakunta. Ei semmoista olekaan. Ja joku sanoi, sitten kun sinä menet sinne, niin se ei enää ole täydellinen. Niin. Eli ei ole olemassa, että me ollaan virheellisessä maassa ja epäonnistutaan, mutta hän on aloittanut hyvän työn ja aivan varmasti hän vie sen päätöksen jokaisen meidän kohdalta. Ja Jeesus tosiaan valitsi, kun opetuslapsia käkki vielä, niin aika kirjava joukko se oli miehiä. Mm. Kalastajia, tullimies ja terroristi ja kaikkea siltä väliltäkin. Että näin Jumala vaan toimii. Raamatun henkilön sä itse samastuisit? Mä siis rakastan Raamattu henkilöistä. Niin kuin Paavali on mun lähellä. Hän on lähetystyöntekijä. Niin, tietenkin. Tulee auta minua, sanoi makedonialainen mies. Ja mä olinkin Makedoniassa. Sitten Albaniasta niin. Oltiin vielä 6 vuotta melkein Makedoniassa. Sait sä se unen? En saanut unen sitten. Mutta aina pitää olla hyvä esikuva. Joo. Ja meistä kukaan pysty sitä, mitä Paavali teki. Mutta hänen elämänsä oli todella mielenkiintoista ja se mua... tai minua aina Paavalissa niin kuin innostaa, kun luetaan täältä Raamatusta, niin yhdessäkin kohdassa hänen kanssaan oli 7 miestä. Ja yleensä aina 2 tai 3. Mm. Hän ei koskaan, että minä niin kuin se tulee yli Makedonia, auta meitä. Mm. Niin se heti, kun hän näki näyn, hän kertoi sen lääkäri Luukkaalle ja muille. Ja me yhdessä päätimme lähteä. Ja tämä on Uuden testamentin tärkein sana, me. En minä. Me yhdessä teemme. Ja Paavalin työn salaisuus oli se, että hän ymmärsi ystävän ja lähimmäisen arvon, että me yhdessä tehdään. Ja mun elämä, mä olen tyytyväinen elämään, että Jumala on siunannut, mutta ilman hyviä ystäviä ja tukijoita ei tästä olisi tullut mitään. Ja samaa jokaisen meidän elämässä. Me tarvitsemme ystäviä, jotka tukevat, auttavat, rakastavat meitä, niin kuin Paavalilla oli. Ja Paavali näkee, että tässä on hänen voimansa, ystävä, joka tukee ja auttaa. Joo. Mikä oli vaikeinta lähetystyössä? Kaikki oli vaikeaa ja kaikki oli helppoa. Elikkä siis sanoisiko, että ei se kuitenkaan, niin kuin tässä jossain vaiheessa puhuttiinkin, että ihminen kuitenkin on vain ihminen. Että se on... Niin kuin Suomessa tekee työtä. Kieli on tietysti eri. Ihmisten kulttuurikin, niin ei se ole niin kuin vaikea. Niitä entisajan lähetyssanat puhui kaikkeesti niistä ihmeellisistä kulttuuriasioista ja kaikkea. Mutta ei se. Sä olet vain oma itsesi ja olet ihmisten kanssa, niin ei se ole sen kummallisempaa tehdä työtä. Ja siellä niin kun tulee erilainen käsitys ihmiseen. Kun meillekin tuli Saloon vuonna 2015 todella paljon Lähi-idän näitä turvapaikanhakijoita, niin mä niin kun en tietenkään nauttinut siitä, mitä heillä on tapahtunut, että tuli. Mä olin heti heidän kanssa niin kun samaa perhettä. Ei mulla ole mitään ennakkoluuloja. Sä et se johdetta uskoa heille. Joo, mä kastoin yhtenä vuonna yli 80 iranilaista. Halleluja. Joo. Se on valtava. Joo, eikö siellä Papua Kuusikunnassa niitä oli? Sulla oli niin kuin voitelu kohdata heidät. Niin, tai ehkä voitelu tai sellainen, että jotenkin he koki, että ollaan niin kuin ystävä, eikä niin kuin, että minkälaisia ihmisiä kerroit ne on. Kerroit sä niille sun retkistä maailmalla? Kyllä mä joskus. Kyllä ne kuunteli ja ihmetteli. Niin mitä sun piti sanoa Papua Uudeltaan? Niin, eikö siellä ollut niitä ihmissyöjä? Nehän sanoi, että ne ottaa 2 pakolaista miten virus. Miten ne söi? Siellähän on 865 heimoja kieltäkin. Oho. Ja kun lähetystyö alkoi aikoinaan, ensimmäiset 65 lähetystyöntekijää syötiin. Mä just tätä sanoin. Joo, 65. No nyt ilmoitti, että ne voi ottaa 2 pakolaista joka viikko. Siis sehän on niin kuin jäänyt, niin. Sehän on lailla kiellettyä. Joo. Ja mun aikana, mä olin vain näin sen oikeudenkäynnin. Syötkö sä ketään? En syönyt. Yksi mies oli syönyt vaimonsa, että olin siinä oikeudenkäynnin. Joo, se on lait, totta kai lait. No, mitä se mies saa, elikautisen vai? Ei. Sakon. Sika piti myydä. Miksi ei syönyt sitä sikaa, se söi vaimo? Joo. Aika härskiä touhu. Joo, mutta ei siis ole tosiaan jäänyt niin kuin historia, mutta sehän on, nämä eteläisen Tyynemeren saaret on kuuluisia niin kuin ihmissyöjistä. Mistä tämä johtuu sun mielestä? Mistä se? Tuleeko niin. Se jostain uskonnon kautta? Siellä ei ole piisuneita.
Vai onko se joku oikein nälkä juttu, vai mihin tämä kumpuu? Kuule, siinähän on myöskin tämmöistä tiettyä heidän uskonnollista henki tämmöistä niin kuin traditiota. Että ihan aivan joissakin tapauksissa on kysymys jostain ruoan saamisesta, mutta on tehty Yhdysvallassa tutkimuskin näin, että niillä oli käsitys, että kun se ihmisen aivotkin, että sai sitä aivokapasiteettia. Joo. Ja tutkimukset väittää, että se ei ole ihan tuulesta temmattu. Sekään niin. Teoria. Olihan syö mut kohta. Niin. Mutta eihän, niin kuin mä vielä koistan, että eihän siellä niin kuin, siis monet puhui siitä, että isoisäni tai suvussa oli, mutta kaikkihan, ei se on niin kuin, se on hyvin, niin kuin ei siitä haluta puhua. Mutta tambu. Tambu true, kielletty. No mitä sanoit, että ne ensimmäisen lähetyssyöjien, monta mitä syötiin? Mun mielestä 65. Ja kat syötiin. Tiesit sä tämän, kun sä lähit siihen? Tiesin. Oliko kädet ristiin, että ei pataan, herra? Sen takia mä herra, kolme poikaa, vaimo ja minä, ei pataan, kiinni. Sen takia mä vältin noita perinneruokapäiviä siellä. Okay. Mutta siellä siis ruokakin oli erikoista. Krokotililiha oli tosi hyvää, hainliha oli hyvää, käärmekin. Hyvin valmistettuna on hyvä. Käärmeitä meillä oli pihallakin, tuli aina käärmeitä. Eikö pelottanut? En, mä aina niin pitänyt luonnosta. Ei nekään niin pelkäne. Kyllä herra on ollut teidän kanssa. Ei ne pelännyt tuota. Ainahan vaaroja on liikenteessä muualla. Mm. Papua-Uudellakin oli pahin vaara, oli malaria. Meillä oli kolme erilaista malariaa. Siinä mulla on varmaan malaria, arvaa mistä mä tiedän. Mistä? No kun mä katsoin netistä, niin aluksi ei huomaa mitään. Oireeton. Ai oireeton, joo, niin joo. Että kaikkia vaaroja sisältyy niin kuin Suomessakin elämään, että ei siinä mitään sen niin kuin kummallisempaa. Kaipaan ihan hirveästi. Mä oon käynyt sen ja kaipaan ihan kauheasti. Mitä sä täällä teet sitten? No, piti tulla tänne ohjelmaan. Niin ohjelma. Joo. Kaipaan sekä Albania että Makedonia että Papua-Uudenkinaa. Lähinnä sen takia, että kuitenkin ystäviä jäänyt. Tosi niin kuin aika nyt kuluu ja monet nukkuu pois vanhemmasta päästä. Mutta kuitenkin on edelleen ystäviä ja semmoinen, niin kuin Kineallekin menee, niin melkein ajattelee, että ihan niin kuin taas kotiin on vaan tullut. Sanoiko sinulle mitään semmoinen nimi kuin Matti Natri? No sano. Hän on Albaanista ensin. Joo, me oltiin osittain samaan aikaan, mutta hän oli paljon ennenkin mua. Okay. Sano, me ollaan hyviä ystäviä. Älä, joo, mäkin tunnen Mati. Me ollaan synnytty samana vuonna. No niin, Matille terveisiä. Joo, Matille terveisiä. Ja Prätkälle. Niin, ja Matille terveitä, hän on lonkkaleikkaukseen menossa. Sitä mä en kuullut, mutta hän oli Albaniassa viime vuodet, niin hän perusti näitä moottoripyörää kerran. Joo. Ja tosi aina niin kun menee pyörään. Mä ihmettelen, kun mä en uskalla ajaa yhtä, niin hän ajaa siellä. Eikö sulla lapsena, että sitä pyykkipojalla sitä pahvilla? Sitä pyykkipoikaläppä oli joo, läpätti kovin. Jotta. Joo, Matti oli ennen niin kuin mua ja samaan aikaankin oli vähän aikaa kuin minä Albaniassa ja tosiaan olla niin kuin hyviä ystäviä Matin kanssa ja niin edelleen. Mikälaisia Jumalan ihmeitä sä et vielä kokea siellä? Kerro joku konkreettinen esimerkki. No joitakin kertaa, tai yhden kerran niin kuin oli konkreettinen Jumalan ihme, se oli vuoristotiellä. Kun mentiin semmoista spiraalitietä, niin Pohjois-Kreikassa mentiin kotiin päin Albania, niin tuli valtava iso rekka vastaan vuoristotiellä. Ja näin rekisteri kirvetkin, että se on Albanian rekka. Ja että se tuli tosi lujaa ja kapea tie. Ja mä ajattelin, että nyt sitten käy huonosti. Ja ei varmaan ollut montaa metriä enää. Niin mä en tiedä, saiko mä survastu jotenkin sen siihen sivulle, mikä tuntui vaikealta, kun se oli spiraali ja semmoinen vuoristo, ja oli niin kuin kanjonissa se tie. Niin seuraava, mitä mä tajusin, vaimon kanssa oltiin, että me selvittiin siitä. Että se oli ihan siis muutamasta sekunnista kiinni. Sitten mä katsoin taustapeilin, se rekka oli ajautunut sinne syrjään, ja oli hieronnut sitä semmoista metallia, mikä alumiini, mikä estää putoamasta. Se oli mennyt raahannut sitä ja pitkin sitä ja vetänyt perässä. Ja mies hyppii tasajalkaa siinä auto edessä ihan melkein paniikissa ja sokissa. Että se oli ihan menossa sinne. Että mä en tiedä, oliko enkeli ottanut autosta kiinni ja typännyt meidän sen ohi. Ja se on dramaattista, kun näkee, että tulee päin kasvoja rekka, auto.
Että tuommoista, niin kuin, toi, tosi vaarallista toi liikenne on, niin kuin, on Suomessa, mutta ulkomailla aika hallitsematonta. Niin kuin Albaniassa se oli kovaa silloin alkuvaiheessa, kun monilla ihmisillä oli just saatu ajokortti tai ei ollenkaan ajokorttia. Ajoivat siinä keskusta ympärilläkin niin paljon kuin ikinä jaksoi ja sinne piti vaan mennä väliin. Ja ihan joskus tuli poliisiautokin sireenitulvoa, niin mä katsoin joku 10-12-vuotias poika ajaa sitä. Että se oli niin kuin, ei siellä ollut mitään normeja siihen aikaan. Siellä mentiin. Siellä mentiin ja kerran mä ajoin hevoskärryt, oli edessäni, niin ajoin Land Cruiserilla ja otin siihen mun kiinni siihen kurasuojaan siinä eteen siihen. Ja siihen hevosen kärry. Ja mies hakkaa hevosta, kun ei hevonen mene kovin enää. Ja mies ihmettelee, kun ei hevonen mene. Eikä nähnytkään, että mä olin roikut ja auto oli se venti mun autoa perässä. Ja sitten tuli kuoppa, niin se hepsahti tämän verran, niin se lähti siellä niin kuin koukusta irti, kun siinä akselissa on semmoiset jouset, tai josta autosta laitettu. Sitten se taas meni se hevonen valtavaa vauhtia, kun toista tonnia painoa putosi. Että tuommoista seikkailua siellä on miten kauheasti. Miten sinä otti Jeesusta vastaan siellä Uudella Kineella? Uudella Kineella todella paljon ihmisiä. Siis, ne ei ole varmaan kuullutkaan Raamatusta. Kyllä ne jotkut oli kuullut ja ne teki muistiinpanoja. Jos ei ollut paperia, ne kirjoitti kämmeneensä Raamatun kohtia. Joo. Sitten sanoit, että nyt tulee Eero puhumaan, niin kirjoitti puhujan nimeen, mutta ei osannut laittaa Eeron. Mikä sun nimi oli siellä? Mulla oli paljon. Hero, Arrow, Error, Errol ja näin. Se Error oli ihan Error hyvä. Se oli hyvä nimi. Hero oli vähän liian kova nimi, mutta ei osannut sanoa Eero. Ne ei osannut sanoa. System Error. Niin ne oli todella mielenkiintoista. Siis todella mielenkiintoista. No miten? Mitä kauniimpi. Joo, meni paljon. Jos oli aurinkoinen aamu, ne tuli ajoissa, jos oli sateinen aamu myöhään, siellä ei kelloa katsota. Silloin tullaan, kun on se aika, että me nyt lähdetään. Kaikki, koko perhe tuli sinne ja aika oli puhua siellä. Ja Albaniassa, siellä oli siihen aikaan vielä kiinnostuneempia. Me mentiin maaseutukyniin, avattiin autoon takaluukut. Ei ollut varmaan 10-15 minuuttia, niin kaikki Uudet testamentit jaettu ja haettu. No mitä sä julistit siellä? Oliko sulla jotain raamatupaikkoja kuulijoille? Mitä sä puhuit? Totta kai mä julistin Jumalan sanaa. Mahdollisimman yksin. Johannes 3.16. Oli sekin, joo. Mitä muuta? Kai näitä perusasioita, että Jumala lähti poikansa, rakastaa teitä, haluaa antaa synnit anteeksi ja Jumala on todellinen. Ja hänet voidaan löytää. Halleluja. Ei ne yleensä koskaan sanonut. Ei ne tiedä. Mitä ne sitten sanoi? Ei, ne kuunteli ja sitten, että tulkaa uudelleen kylään. Ja sitten me tehtiin vanhasta puusepäfirmasta semmoinen rakennuksessa, semmoinen kirkkorakennus, mihin ne sitten tuli ja siellä tehtiin työtä, että kyllä ne, mutta ei heillä ollut mitään uskonnollista sanastoa, ei eikä mikään joulu. Heillä oli uusi vuosi se tärkein juhla, ei joulu. Ei ollut joululauluja paljon albanian kielellä silloin. Että ei niillä ole tämmöistä sananvarasta. Täysin ateistinen maa. Sehän oli vuodesta 45 vuoteen 91 täysin ateistinen. Ei, koko maassa oli vain muutama evankelinen kristitty. Kaikki oli kielletty ehdottomasti. Uskoa, ei sanonut Raamattua pitää, ei mitään. Kaikki oli kielletty. Miten työ jatkuu siellä nyt? Keskenään tekee sitä? Kuule, joo, aika paljon. Sekä Papua-Uudella Guinealla että Albaniassa on siirretty työ niin kuin paikallisille ja kansallisille. Niin kuin he tekevät vielä paljon paremmin työtä kuin me. He osaa tehdä sitä työtä. Siellä työ jatkuu. Hän, joka on alkanut hyvän työn, on saattava sen päätöksen. Mä kuulin vähän mutkan kautta, että mikä sen oikea nimi oli siellä Papua-Uudella Guinealla kansansuussa. Mikä? Good Food. No mä unohdinkin, miksi mua sanottiin siellä. Mua sanottiin, että man belong tok tok. Man belong tok tok, eli paljon puhuva mies. Man belong tok tok. Belong on preposition, belong. Okay, tok tok. Tok tok. Joo. Tok tok. Mutta se on hyvä, helppo kieli. Bakterikin on helppo sana, bakteri. Emi vampela pinatang, tispela pinatang, niin kam isave kam insalaton body belong you, na meikin kaikakaisikin kam insalaton body belong you. Se on bakteeri. Näin lyhyttä ja yksinkertaista. Toivon, että siellä vankilassa joku nyt kuuntelee. Mutta väärinkäsitykset on paljon. Niin kun me oltiin, siellä meidän kaveri tuli, Kanadan suomalainen. Jokaisella kylällä, isolla kylällä on nurmikkokenttä. Niin meille tultiin sanomaan, pikkupoika juoksi sanomaan, että palussi pundaun pinis. Eli palus on lentokone, pundaun on pudota pinis jo. Eli lentokone on pudonnut jo. Niin me oltiin aivan kauhuissaan. Meidän kaveri.
Ja otettiin mun semmoinen 12 siitterin Nissan ja lähdettiin kauhulla sinne lentokoneeseen, että lentokone on pudonnut. Se oli laskeutunut. Joo, se tarkoittikin myös, lentokone on laskeutunut, ei pudonnut. No. Joo. Sä tiesit heti. No, mä en tiennyt silloin. Mä oon paljon käynyt siellä päin. No men. Okei, mutta kiitos Eero Ketola mielenkiintoisesta haastattelusta ja tähän loppuun tietysti tärkeä se, mitä sinä julistit siellä ympäri maailmaa, niin tänään radion kautta kuulin. Mm. Että tulisi uskoa, eikö? Joo. Kyllä. Voihan tätä netin kauttakin kuunnella. Kaikista tärkein asia on, ei se, että mä sanon, 1974 Virtasen Puusepän liikkeessä mä löysin Jeesuksen. Se on tärkeä, mutta tärkein on, että tänään on tuore, elävä uskon yhteys Jeesuksen kautta Jumalaan. Se on aina tärkein. Hän, joka on aloittanut hyvän työn. Että mä oon tänään uskossa. Ei muistolla voida elää. Ja siinä onkin, siis ei tähän voida rutinoitua, että menee niin kuin automaattiohjaus. Vaan tänään pitää rukoilla Jeesusta, pyytää auttamaan. Hän antaa kaikki synnit anteeksi. Jos on painoa, ahdistusta, tuskaa. Mä uskon vielä vanha-aikaisesti Jumalan sanaa, että hän on meidän kanssamme. Ja hän sanoo, tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautut. Minä annan teille levon. Ja sä saatte levon sielulle. Mikä on tärkeämpää kuin sydämen lepo? Amen. Sitä et voi ostaa kaupasta. Joo. Anteeksi, haluan ostaa levon. Ei kukaan myy. Sä saat Jeesukselta. Tänään sen saa. Kyllä. Levot siinä ne tarjoaa yhdessä paikassa, mutta se on sitä. Sinne ei nyt mennä tänään. Rukoile lyhyesti perässä. Jeesus, tahdon luovuttaa elämäni sinulle. Jeesus. Haluan rauhan, haluan syntini anteeksi ja syntyä uudesti ylhäältä. Jos sinä teit tämän sydämessäsi, niin saan Jeesuksen nimessä ja veressä julistaa sinun syntisi anteeksi. Saat kokea rakkauden, rauhan ja sen ihmeen, minkä myös hän koki siellä Puusepän töitä tehdessään. Onko Eerolla Latel tähän loppuun vielä jotain? No ihan, siis mulle oli hienoa, että sain olla täällä ja toivotan kaikille kuulijoille todella niin kuin rukoukseen liittyen niin kuin suurta Jumalan siunausta teille kaikille. Ja siunaushan tarkoittaa, siunaus, niin kuin Uuden testamentin merkitys on, siunaus tarkoittaa myös puhua jostakusta hyvää. Milloin me puhutaan hyvää, me siunataan. Ei tarvitse aina sanoa siunata, vaan puhutaan hyvää, niin se on sama kuin siunaus. Puhutaan kaikista hyvää. Pulaupinang. Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.